No oli kiva pelata ja oli kiva, kun pystyttiin tekemään maaleja ja peli kulki. Et vaikka on ollut rankka tämä nyt puristus, niin saatiin sitten maaleja tehty ja oli kentällä kiva pelaa. No varmaan se sieltä sitten kumpuaa, että mennään kovaa tilanteisiin ja pyrii aina meneen täysiin sitten myös. Tulee tarpeeseen, että saa vähän huilata ja sitten on valmiina vikaan siihen runkosarjan peliin ja yläloppusarjaan. Niin joo, et hyvä matsi ja mun mielestä tänään niin aika ehjä peli. Et pystyttiin pelaamaan hyvällä tasolla mun mielestä molempiin suuntiin. Et oli hyvä hyökkäämistä, oltiin tosi vaarallisia taas tänään. Viime pelissä ei saatu ihan niin paljon tuotettua niitä maalipaikkoja. Niin nyt oli taas hyvä parannus siihen ja hyvällä ilmeellä niin pelaajat jakso painaa hommia, että se on ollut tiukka rypistys nyt ja niin raaka ohjelma, niin ei näkynyt tosta niin yhtään, että se oli mun mielestä tosi kova ja sitten niin ton verran oltiin parempi. No ei tos mun mielestä nyt mitään niin ihmeellistä tarvi niin hakea, että tossa on tuo pelaaminen niin hyvällä mallilla ja ei ole mitään nyt semmoista, mitä pitäisi nyt saada vikapeliin muutettua. Mielestäni vaan se, että saadaan pidettyä tuota tasoa yllä ja niin suoriudettua hyvin noista matseista, niin sitten on hyvät saumat aina voittaa. Et viimeinen peli ennen niitä niin yläloppusarjan pelejä, niin siinä pelataan kuitenkin niistä lähtöasetelmista sinne yläloppusarjaan. Niin tärkeä matsi.